kaupungissa käyty ja tässä ollaan koiran kanssa lenkillä. Täällä kävin metsästys edessä. Tuva. Kävin ostoksilla siellä, kävin kirpputorilla ja kävin ruokakaupassa ja ihan silleen kiva. Lämmin päivä ollut. Ja täällä vasta kiva onkin. Linnut laulaa ja puut, pensaat on hiirensilmuilla ja aurinko paistaa, lämmittää ja koiralla tylsää. What a life! Lauantai-illan viimeisiä hetkejä. Ja täällä linnuilla on enemmän asiaa kuin pitkään aikaan näin iltasella. Omalla tavallaan rauhoittavaa. Sitä pysähtyy kuuntelee, kuinka monta eri lintulajia täällä on äänessä ja mistä päin ne tulee. Siis voin sanoa, että kevät on ihanaa aikaa just tämän puolesta. Onko kurki? Oh. Tää linnunlaulujen orkesteri on aivan mieletön. On lokkia, on kurkkia, on mustarastas ja onko tuo säksättävä sitten räkättirastas. Mutta kukaan toi krrr krrr. Kuuluuko kuikan ääni? Aivan mieletöntä. Koska mulla on ollut äärettömän huonoa tuuria polttomoottoristen ruohonleikkureiden kanssa, niin nyt mä sit hommasin kelaleikkuri. Eli kelaleikkurin unboxaus.
aina on ongelmia työnnettävien ja ajettavien leikkurien kanssa. Ja sama aika tuossa meni työntää kelalla, kun vetää polttomoottorilla työnnettävällä. Sama aika ei oikeesti. Ja tähän ei edes mene polttaa mitä aineita. Joo, miksen keksinyt aiemmin. Tyhmä. Päiviä. Ei se ole keskiviikko, kun maanantai 18.5. kello 19.25. Iltaa elellään. Askeleita tullut 35 000 ja rapiat päälle. Ja yöunta 3 tuntia. Koska kello 3 aamulla oli herätys. Mä aloitin työmatkapyöräilyn nyt tänään, 18. päivä toukokuuta. Tänään se alkoi. 33 kilometriä matkaa ja 2 tuntia menee ajallisesti, niin aamulla se. Ja sitten tietysti työpäivän jälkeen sama takas. Ja työpäivän jälkeenhän meillä oli sitten vielä koiran ulkoilutus tunnin verran. Niin, ja nyt silloin hulivili-veijari päällä, niin se meinaa, että nyt leikitään, vaikka kohta mennään jo nukkumaan taas. Raskas päivä ollut joo. Mulla on jalat aivan puhki. Mä mietin, jaksanko lenkillä, kun oltiin koiran kanssa. Mä mietin, jaksanko kävellä. Jaksoin kävellä. Aamunen pyöräleikki meni suht kivuttomasti, vaikka se oli niinku kuivilta pyörän päälle. En ollut tänä vuonna siis pyöräillyt vielä, eli se on niinku viime vuoden peru. Ja sitten niin aamu meni suht kivuttomasti ja jouheesti. Perkeleen kylmä oli, se on niinku pakko sanoa, +4. Ja sitten alamäissä tietysti se varmaan pakkasella käytiin. Tai siis oli aivan jäässä, kun pääsin työmaalle takas. Silleen, että ei ollut hiki ainakaan. Ei ollut ainakaan hiki. No sitten iltapäivästä oli sitten taas lämmin, että siinä on semmoiset pikkuerot. Mutta tavoite on nyt sitten aloittaa työmatkapyöräilyä. Aina kun keli suo. Tällä viikollakin näyttäisi mahdollista olla hyvää, niin katsotaan nyt, mutta on ylpeä itsestäni. Se on niinku, vaikka oli pirun raskas päivä ollut fyysisesti, niin on ylpeä itsestäni. Se on niinku, on ylittänyt itsensä, on tehnyt suorituksen, niin siitä voi olla ylpeä. Se vähän niinku peristi mieltä taas toi. Pyöräily on mulle se juttu, on aina ollut. Ja siinä vaiheessa, kun mulla vasen käsi ranne sai tapaturmaisen kolauksen 19 vuonna, eli 7 vuotta sitten, niin oli vähän semmoinen, että mun pyöräilyt loppuu siihen. Ja kaiken maailman tuet mulla kyllä on käytössä, mutta on se silti kipeä. Mutta se on asia, mitä rakastan tehdä. Se on niinku, missä niinku aivot narikkaan menee ja tykkään. Niin se voi olla sen väärti, sen kivun väärti. Niin joo, mä ajattelin, että jotain millä piristää itteensä. Johan se itsensä ylittäminen jo semmonen piristyslaukaus, pamaus, että oksat pois. Niin. Ja sitten täällä on tää yksi kaveri, joka on aivan silleen, että meidän pitäisi leikkiä, niin. Käytiin lempipaikassa tänään lenkilläkin, niin se on aivan sekasin, että ai jumalauts, mikä päivä ollut. Vaikka sillä mammalla kesti kauan tulla, mutta me päästiin parhaaseen paikkaan lenkille. Niin. Joo, hyvin alkoi viikko. En tiedä, päättyykö yhtä hyvin tai jatkuuko yhtä hyvin, mutta silleen hyvä fiilis silloin. Sienestäjä täällä, hei! Outfitin perusteella.
Mitähän meillä on? Melkein 9 kilsan lenkki. 8,5 kilometriä on nyt ja tunti 47 kävelty. Ja mulla on kumisaappaat jalassa. Ei että on rakkuloilla. Tai siis, en mä tiedä rakkuloilla, mutta tuntuu pahalta. Ei tässä pitkä matka enää. Ei, katsotaanko aamupellolla. Ei ole vielä aamupellolla. Mutta loppusuoralla ollaan täällä. Mennessä yksi on ihan väsynyt. Hei, se on lauantai ja 30. toukokuuta kello 18.42 illalla. Kitkuu hommia. Mä jäin koukkuun tähän kun päiväsellä touhusi jo 4 tuntia, niin työn jälki näkyy, voin sanoa näin. Mutta koska kuu lähenee loppuun, niin ajattelin vähän päivittää, miten hommat on mennyt. Eli, mitäs me on saatu aikaiseksi? Pihatöitä on tehty, auton huolto on tehty ja koirakin näyttäisi olevan paremmalla päällä vatsan puolesta, suoliston puolesta. Me on nyt käytetty hypoallergista hydrolysoitua ruokaa, vaihdettiin mustia miiriruokaa Brittiin. Vähän, että toimiiko vai eikö toimi. Ollaan edelleen, että mä oon vähän, mutta toivon mukaan ollaan nyt toiminnassa mukana. Niin nyt voi keskittyä näihin pihahommiin. Vähän pitkäksi kasvanut tää vuohenpuski. Ihan fiksuahan olisi ollut repittää, kun se oli semmonen pieni. Mut nyt kun täällä on seassa näitä perennoja, mä en edes tiedä mitä kaikkea perennaa täällä on, niin sieltä voi lähteä perennat mukana, kun mä kitken näitä pois. Koska katsos nyt vaikka. Voiko olla, että tossa ei ollut mitään, että siinä on ihan tyhjä kohta. En tiedä. Mutta jos nyt tänä vuonna saisin tän tehtyä, viime vuonna en saanut, niin tänä vuonna mä teen ton. Mut joo, kuukauden saldo pyöräilyssä oli 132 kilometriä, eli 2 työpäivää. Tää viikko oli vähän huono pyöräilyn kannalta, koska tuuli 8 metrisekunnissa, 6 metrisekunnissa oli keskiarvo koko viikolle, niin pikkasen liikaa. Ja sateita oli, niin en mä sitten silloin vielä, mutta josko ensi viikko näyttäisi paremmalta. Se on jo ensi viikolla kesäkuu, niin kyllä se siitä kuulee. Parempaa menee. Naapuri leikkaa nurmikkoa. Joo, mitä muuta tässä kuussa on tehty? Kaikenlaista. Mä oon saanut kivet pinkattua mun kivikasasta. Tai hiekkakasasta. Nyt siinä on enää vaan hiekkakasa. Ne on pinkattu lavoille. Sitten tuli aika paljon loppujen lopuksi. Että se riittää autokatoksen ramppiin mahdollisesti ainakin ja sitten jonnekin muuallekin mä saan. Sitten ruohonleikkureita en ole saanut huolettua vieläkään, mutta ostin sen Kela-leikkurin ja on se ollut ihan hankinnan arvoinen. Se on varma. Mun pitäisi nytkin leikkaa nurmikko. Mä ajattelin, että nyt kitken eka ja huomenna leikkaan. Työnnän siis sillä leikkurilla tämän nurmikon ja toivon parasta niin sanotusti. Ja mitäs muuta? Koira on hyvin, minä on hyvin, kirpputorilla on myyty tavaraa hyvin ja torissa on myyty tavaraa ja elämä hymyilee, voiko sanoa näin? En tiedä. Toistaiseksi ainakin.
En tiedä. Ainakin hyvä niin, että ensi viikolla on jo kesäkuu, että ollaan jo puolessa välissä vuotta. Voiton puolella siis. Et semmoista. Joo. Ollaan ihan hyvillä. Ehkä. Vielä kun ehti riippumatolla riippua. Ollaan riippumatonla. Voisiko näin sanoa? Ai että kun sitä riippumatolle ja kirja ja siinä se olisi elämää. Mutta ehkä kesälomalla sitten kuukauden päästä voisi tehdä sitä. Ei ole mitään kesälomasuunnitelmiakaan vielä. Onhan tässä siis kuukausi aikaa suunnitella, mutta toki, että mun pitäisi Tampereella käydä hakemaan autoon automyyjäliikkeen hommaama osa, mistä oli puhuttu jo 5,5 vuotta sitten. Kestipä. Se täytyy käydä asennuttamassa. Niin Tampereella pitää käydä, mutta onko se lomalla vai ennen lomaa, niin se on... Perjantaina tuli viestiä siinä hiukkasen ennen 6 illalla, että nyt se osa on saapunut, niin saa nyt nähdä, miten tää menee. Ja se, että jos Tampereella käy, niin voiko siihen ympätä Ikea-reissun ja tehdä sieltä hankintoja mun saunamökkiin, että mä saisin sen vähän niin kuin asuttavaan kuntoon. Saunamökkiin voisi tommosen pikku jääkaapikin hommata, niin se olisi sillain niin kuin asumiskunnossa. Joo, semmoista. Mut joo, vähän harmittaa tuo pyöräilyn jääminen niin vähän nyt tällä erällä. Niin kai se siitä. Mutta minäpä jatkan kitkemistä. Pitäis ehkä jotain pupeltaakin. Koira pupeltaa ainakin, niin mä nyt tässä vähän touhuan ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Joo, ajattelin tulla päivittää, että miten tää kuukausi on päättynyt ja mennyt ja mikä on pyöräilyn lopputulos ja semmoista.